Excelente escena. De con nada, tío. De inacto. Mista Loi. Mista Lyön. Vedetään muuten ihan vitun violenttina. Ei se nähne, ei se nähne, ei se nähne. Mä heitän tätä vittua. Mä koitan laittaa. Mistä lyön? Okei, hei, joo. Eli tota... No, mä en oo kyykys. Pitikö tästä niinku... Mitä mä painan tätä... Oi, ei tosta! Eikö tosta? Mitä mun pitää tehdä, kun mä oon tossa laatikolla? Mitä mun pitää tehdä? Mitä mun pitää tehdä tolle laatikolle? Mä en tiedä! Mä vaan tipun. Hyppään kuolle. Ai kun ei mä pysty. En enää. Ai, se tuli suoraan sun luokse. Joku kuva. Joo. Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä niille laatikkoille. Käsi mun siihen. Okei, nyt oikeasti. Mä pistän tos ykös. Okei, mä en sitten en ole laatikoilla mitään. Vittu heitetty perseessä. No siis. Ara. Mitä? Mä en osaa enää taistella tässä. Mä en muista enää mistä napista pitää painaa milloinkin. Niinku kuoliks joku jo? Täällä on vaan vitosti ruumiit. Tää ei kuollut tää yks ruumis. Ruumis ei kuollu! Kyllä se on kuollu, mä en voi heittää sitä pois, koska mun pitää tappaa se. Vaikka se on jo kuollu. Mitä? Mitä tänne ylös? Miksi sä tuli tänne ylös? Ei se nähnyt mua! Ai, perse! Ei se nähnyt mua. Oh my god. Vittu, nyt mä en enää muista mitä mä... Se on tehty yhtään mitään tosta. Enhän minä nyt. Mä näkyy kun noin poliisit jahtaa. Perä. Oi vittu, ei. Oi. Sä vaihdettu uudestaan. Tässä jotenkin... okei. Okay. Ah, mä tuhoin tuolla. Joku tippuu kuolemaan. Joku? En ollu minä. Toi hyppii se, mitä tuo tommonen...
mä tiedän, että ne on Sanin ja Alan nää tyypit. Tuo vaan hyppi katolle. Joo, ne on kunnon, kunnonin ja... Saisiko tää hissi päälle jotenkin? Varmaan tuot ylhäältä. Me vaan tapetaan kaikki. Eikö se oo ihan... Aha. Joo. Pieni hetki. Mä luulin, että tappoi mun, tappoikin se. Tapa täältä alhaa, oot näitä tyyppejä valmiiksi. Piti kuitenkin tulla eavesdroppaamaan. Mitä toi yksi äijä lähti? No katos. Mitä? Se nyt tänne tuu. Au. Joku kuoli. Au! Kyllä vedetäänkö stealthina? Joo, voisi tällä kertaa koittaa. Pacifist stealth. Pacifist stealth. Koska miekkaa tarttuu. Miekkaa kaatuu. Eikö näin, näinhän se piti. Kuulanko joku murhataan siellä? Se oli pasifisti murhaus. Mä nokkasin tän, mä heitän tätä täältä vuorelta alas. Basically. Miten mä tapaan ton? Mä en enää muista. Mistä ootte nyt siellä? Mä piti vetää tästä jälkeen. Ei vittu. Miks tää tekee näin? Ei! Mä en tykkää siitä, kun tää auto lokkaa noihin targetteihin tolleen. Olkohan tää, kun mä heitän täältä pitu korkealta. Mä heitin se tonne noiden kaikkien keskellä. Body is found. Tää pukaa tänne. Okei. Okay. Mä löin tota taloa, niin toi äijä tuolla talon päällä kuoli. Älä tapa sitä. Tuo ukko tuoli vähän näkee. Ah. Täällä olikin lisäukko. Mä tappan näitä kaikki täältä. Se oli jotain abilityä kans. Joo, on tota... Mitä abilityä poti on?
vielä. Mitä sulla oli tää Shadow Vision? Yks ei kattoo tuolta ylhäältä just ärsyttävästä. Kurkkii saatana. Aa, täällä on vielä pari. Ai mitä? Please. Oh, mitä pikku tässä? Täällä on kaikki vittu vilkuu punaisen. Miks tuolla yhdellä on tommonen punainen pallero? No, aika. Aaaa! Se oli vielä toi yksi tyyppi, joka ei lähde jahtaa. Aa, se lähti jahtaa. Olikin tuhottu jo, kiva. Okei. Okay. Hei, me pitää vaan escapea nyt. Okei. No tosti, mä taisin escapea. Orgaanisesti. Oh no. Me oltiin 2 millimetrin päästä sitä. Aikaan sä kuolit oikeassa elämässä nyt. Oikein selä! Mä menen tästä alas tuhoon heti noin 2 paskaa tuolta alhaalta, koska... Shadow killa sitä. Sitten mä vitu light killa sitä. Kerttu saa tuhottaa mikä on tässä
heittää kivillä. Se on kaksi tällaista pyllyä. Tuossa on niinku kolme laatikkoa, mutta yksi niistä on tommonen feikki laatikko. Eli tommonen mikä ei mene paskaksi. Tappaa. Oh, mitä vittu? Mä lähdin nyt. Tappaa nyt sitä. Aika. Se oli. Mä uskon, että se oli. Älkää Shadow Visionista nää. Kyllä näkyy joku tommonen paska. Vastas se vittu. Noniin, hyvä. Sikan jengi. Ja ukkoi. Mä paska. Ei kukaan nähnyt mitään. Siisti tappo. Se vaan räjähtelee. Ah! Mun paska ei toiminut. Pääsit suoraan idemään. Piti tehdä toi Shadow Murder, mutta se ei toiminut. Kun se distracted. Ah, sä dist... Oh, fuck. Ei länny saatana lokkaa niitä paskoja, kun menee juokset sieltä. No niin, hyvä. Ah, tää ei nähny mihin meni. Hyvä. Ei mitä. Ok, no. Tainu, että se fall damagee. Mä kuolin siitä, mä tipuin liian korkealta. Ups. Ja ollaanko me tuhottu? Hei, me ollaan tuhottu kaikki. Ei, ollaan. Joo. Juu. Nyt voi... Älkää kuolkaa. Mä vaan katon, kun... Ah, vittu, tää oli helppo. Miten unconscious nolla? Mä nokkasin yhä. Mä kyllä heitin sen sieltä vuorelta alas sen jälkeen. Mä en tiedä, miten tää on tullut. Au!
Blueprint.